Ja, oh. Mahtaako siellä olla katsojia yhtä? Eilen oli aika mukavasti. Myös siinä 40 minuutissa oli aika mukavasti väki. Onpa siinä chatti. No niin. Harri, moi. Mitä kuuluu? Ihan kiitos Harri, ihan hyvää kuuluu, että justiin niin kuin äskenkin tossa mä söinkin, niin mä tulin tänne. Vaikka on vähän kurja keli vähän, niin tulin silti, niin vähän sateinen keli, pikkasen sattaa vähän, mutta ei ihan onneksi kaatamalla kyllä saja, mutta niin. Harri on ainakin katsomassa. Hyvä, hyvä. Tätä Alluteen suoraa lähetystä. Mä voisin tästä tässä vaikka tunninkin striimata, että ei siinä nimi. Näitä kissankarvoja on kyllä mulla aika paljon. Meillä on kaksi kissaa oikein, niin vähän nää, kato tuossakin näkyy yksi karvakato, niin jää tänne kätteen. Niitä on tosi ärsyttävää siivota. Onko teilläkin kissa? Moi, mikä Vilipi nolla? Moikka, okei. Moikka, sinne sama. Mitä kuuluu Vilipin nolla? Ja se on kumma. Meillä on kaksi kissaa, niiden nimi on Justina ja Liina. Molemmat tyttökissoja. Meillä oli myös koira, mutta se kuoli tuohon imusolusyöpään, kuoli siihen. 2018 ihan alkuvuosina, niin tammikuussa loppupuolella kuoli, 30. päivä, kuoli imusolusyöpää. Meillä oli koira, mutta se kuoli ihan vakavasti. Harri kysyy, minkä ikäinen olet? Mä olen 16-vuotias. Saan katsoa Varesta, saan katsoa melkein jopa kauhuelokuviakin. Mä oon nimittäin nähnyt yhden kaverin kanssa, katsottiin yhden kauhuleffa, ja sen nimi oli It, eli suomeksi Se. Siinä oli yksi semmonen klooni, oli oikein, niin joo, niin se oli silleen viemäristä, oli siinä heti elokuvan alussa. Niin se otti sen kiinni se pojan veneen oikein, se pikkuveli, tai se yhden pikkuveljen veneen, niin sitten se vaan niinku yritti, se pikkuveli yrittää ottaa sitä kolmita se pois, niin se tällainen puri sen käden poikki ja otti sen veljen mukaan. Oletteko te joskus nähnyt sen It-elokuvan? 2017 tehty elokuva. Milloin teet mönkiä video? En tiedä. En ainakaan tänään, nyt on niin kurja keli, että mä en ehkä tänään kyllä voi kyllä millään lailla. Sori Harri, mutta en varmaan niinku viitti kuvata näin kaamealla kelillä kyllä. En usko sitä tänään. Olisi vähän aurinkoisempi keli tai poutasempi keli, niin sitten tulee, mutta en usko sitä tänään tulisi.
Joo, kysykää vaan. Tämä on chat-lähetys. Mä aina tykkään tehdä chat-lähetyksiä enemmän kuvata jotakin tylsiä jotakin. Näitä. Normaaleja videoita, mitä vaan pannaan poikki, niin ei siinä mitään järkeä. Jotakin live-lähetyksiä. Mä aina haluan, että te puhuu sitten mulle jotakin. Niinku tälleen niinku chattailemällä. Ja se on sallittu, että chattaillaan. Pisaarmiit on. Onko iskä siellä ruudun takana? Onpas hiljainen chat. Ei ihan heti tuu mitään. Mitä elokuvia te tykkäätte aina katsoa? Justiin elokuvateatteriin tuli tämä uusi Leijonan kuningas. Tämä toinen versio. Mä en itse sitä nähnyt ollenkaan. Disneyn tekemä. Minun mielestä se alkuperäinen voisi olla ehkä vähän parempi versio, vaikka mä en ole niin nähnyt sitä uudempaa versiota. Se on vähän kultaisempi versio, se alkuperäinen, se piirretty animaatio. Onko täällä enää ketään katsomassa? Kun ainakaan niin heti ei tuu viesti. Etteikö te tykkää, kun mä puhun tää? Jostakin kauhuleffasta. Senkö takia ei tuu enää chattaa? Puhukaa nyt jotakin, vaikka terve! Sitä varten mä tässä nyt oon. Ootellaan hetki. Mä voisin joskus seuraavan kerran, kun on vähän parempi hetki, niin mä voisin tehdä joskus semmoisen chattailulähetyksen, niin arvostelisin, kun meillä on noin kaikki noin Visamäkisen elokuvat, mä arvostelisin noin kaikki niin kuin chattailemällä. Chattäyslähetys mä tekisin siitäkin. Ja että älkää nyt peljätkö, että ei tää niin kuin ainoa semmoinen lähetys, missä vaan puhutaan kaikkea höpöhöpöä. Niin. Semmosia elokuva-arvosteluita, niitä mä voisin tehdä niinku ihan suoranakin mä voisin tehdä. Kaikki ne 12 Visamäkisen elokuva. Päivää, no niin. Mä ja päivää, no niin. Olihan täällä ihmisiä. Mä jo pelkäsin, että oliko tää niin lyhyt lähetys. Joku 90 minuuttia. Hyvä viesti. Älkää peljätkö. 9-minuuttinen live-lähetys. Pelkäsin, että oliko tää niin lyhyt lähetys. Yhtään ihmisiä paikalla. Tänä on keskiviikko, tosi paska keli. Ei oo, se on sama varmaan kuin eilen illalla, kun mä yritin mennä kotiin. Se oli aina sitä vesisadetta ja vesisadetta. Ihan silikkaa sitä. Ihan akku oli todella vähissä, oli 3% virtaa ja tai lähinnä 2% virtaa, kun mä laitoin WhatsAppiin viesti, että tässä saattaa mennä hetki, kun tämä vesisade vähän ehkäisee minua. Tai siis niin kuin estää, että mä en niin kuin pääse nyt justiinsa kotiin jo. Nyt ei sano kyllä niin paljon kuin eilen, mutta
Ei, oli niin mukavasti porukkaa. Miksi nyt ei voi olla? Onko vähän huono hetki vai miksi täällä ei ole niin porukkaa? Onko Antti Kalevi siellä? Ruudun takana. Mikä tarkoittaa MP hernekeitto? Harri, selitä se minulle. Mikä on MP hernekeitto? Hernekeitto. MP hernekeitto. Suomen kieli on joskus vähän hassua, kun vaikka se kirjoitellaan yhdellä koolla, mutta se lausutaan kahdella koolla. On suomen kielelläkin sentään jotakin eroa. Englanti se vasta vähän semmoista on, että ne lausutaan ihan täysin eri tavalla kuin kirjoittaa. Tai kyllä jotkut hyvin harvinaiset pienet sanat. Se oli sinun mielipide, okei. Mitä se hernekeitto liittyy tähän mun juttuun? Se MP-hernekeitto. Vaikka se on sun mielipide. Filippiinkin laittaa, että mielipide. Okei. Joo, tekisin tällaisia arvostelu-chattäyslähetyksiä, niin saatte aina puhua, mitä te olette, vai ootteko te nähneet mitään noista elokuvista, niin sitten minä tälleen niin kuin puhun aina omat sanani, mitä minä olen itse mieltä siitä elokuvasta. Ja ekaksi minä tein sitä Visa Mäkisen tuotannosta. Sitten vaikka Spede Uno, ehkä jompikumpi. Spede-elokuvat, niitä on niin isoilla jää meillä. Meillä on se boksi ja Uunokin lasketaan melkein Spede-leffaksi, koska nekin on Spede kehittämiä elokuvia. Ne Uunotkin. Kuinka moni on kattonut Turhapuroja? Tai Spede-leffoja? Visamäkin ei ole varmaan kenellekään tuttu varmaan ihan kaikille, mutta Spede taitaa olla aikamoinen hitti kyllä. Jokaiselle suomalaiselle. Onko jollekin tuttu Spede ja Uuno? Moi Allu. No niin, terve vaan sinne, ihan samaa, joo. Joo. Vai tuo WhatsApp jaksaa laulaa. Puhelinlangat laulaa, tratatatatä. Ja WhatsAppikin laulaa. Allu, mitä oot puuhaillut tänään? No puoli yhdeksältä minä ainakin heräsin ja join aamukahvit ja sitten mä ollut vaan niinku puhelimen äärellä ollut koko ajan, että en mä muuta niin tehnyt. Ja nyt minä tässä teen live-lähetystä, että jos joku tykkää katsoa suorana, niin nyt kannattaa, että niitä ei kovin kauan, tai ei enää oo suorana. Tästä tulee vaikka tunnin lähetys, niin eilen oli 40 mittainen, nyt tulee vielä pitempi varmaan ehkä. Riippuu vähän katsojista, että tai kyllä minä teen se ihan väkisinkin kyllä, mutta okei, sano Veeti. Kyllä sä Veeti jaksat katsoa.
oli silleen, että okei. Joo. Onko teillä lempileffoja? Mitä te tykkäätte yleensä katsoa? Sanokaa vaan. Mitä te tykkäätte katsoa? Ihan mitä vai leffoja vaan, mitä te tykkäätte katsoa? En minä puutu. Sanokaa vaan ihan rohkeasti. Ei ole lempileffoja Veetillä. Vaa, mitä Veeti? Eikä Fluexilla kai ole lempileffoja. No, mitä nyt minä tykkään yleensä katsoa, niin no eilen katsottiin kaksi vääpelinkörmyä illallani. Kahtesti laukeava ja vetenalaiset vehkeet. Ehkä ne körmyt on vähän niinku semmosia vähän. Niissä saa nauraa ihan niinku ihan vatsakippurassa. Ne on kyllä niin semmosia veijareita siellä leffassa, alokkaita ja vääpelinkörmykin vähän on silleen. Kuinka moni on katsonut vääpelikörmyä? Missä Antti Kolevi? Se on kotona. Kotona. Tietysti. En sano sen enempää. Muuta kuin se on vaan kotona. Filippi laittoi nolla, että laittoi tätä kysymysmerkki. Onko sulla jotakin asiaa vai? Ai, moneko striimaat? Okei, no. Mä justiin tässä sanoinkin, että ehkä tunnin verran. Voi sääli, kun sattui tämmönen keli, että aina sattaa ja vettä ja ois edes aurinkoista, edes pikkasen saisi olla. Kesälomaakin on vielä niin jäljellä. Kyllä ehkä vähän se saisi olla vielä aurinko. Edes näin pikkasen ehkä, tai näinkin verran. Tai näinkin. En tiedä. Hyvä juttu. Joo, että tulisi aurinkoon, niin varmaan, että hyvä juttu. Hyvä, että joku on samaa mieltä. Ihan turhasta helteestäkään mä en niin tykkää, että saisi pitää niinku juua todella, todella, todella paljon, että ei niinku tuu pää kipeäksi. Ja on niinku semmonen olo, että ihan niinku pyörtyy oikein, jos on turhankin hellettä. Joo. Mitä te siellä teette? Muuta kuin että katsotte mun lähetystä. Kyllä
Kyllä mä tiedän, että te katsotte mun lähetystä, mutta mitä muuta te teette, kun katsotte tätä? Tai ootte tehnyt? Korjaan. Niin. Sinä pelaat. Mitä sä pelaat? Onko teillä jotakin lempipelejä, mitä te tykkäätte aina pelaat? Tämä ei ole pakko kertoa, jos ei halua, mutta voi vaan kysy. Minuuttia mennyt. Aika mukavasti päästiin taas käyntiin, kun nyt on tullut katsojakin aika mukavasti. Se oli kyllä hienoa, kun mä sain tän ennen toimimaan. Kaikki koodit ja puhelinnumerot. Sain tän chatin toimimaan. Aina haave, että milloin pääsisin tekemään itsekin jotakin lähetystä. Nyt pääsin. Voitte olla ihan kiitollisia. Tuota sun tuossa kommentteja. Sun lempipeli on Fortnite. Voi että, ehkä varmaan minunkin lemppari kyllä. Mä en oo ite niin päässyt. Nimittäin me ollaan itekin ajatelleet hankkia, niin, tai siis ollaan ladattu varmaan, mutta mä en tiedä, että onko se nyt ladattu, että meidän Xbox Oneiin. Niin. Onko teillä jotakin, tai siis niinku, mikä konsoli, pelikonsoli teillä on? Meillä on ainakin toi Pleikkari 3 ja Xbox One. Onko teillä Pleikkari 4 vai mikä teillä on? Jaha, täällä on toisten keskusteluja. Tuu pelaa munkaa Worttia. No en nyt tii. Filippiin 0 OK. Jaha, te vähän niinku itekin keskustelette siellä jotakin. Ei se haittaa. Saahan sitäkin tehdä. Ainoa paha puoli, että minä huomaan ne kaikki. Koska tää on mun lähetys, niin. Joo, Fortnite. Se on semmonen, että sitä pelaa melkein jokainen suomalainen. Ennen vanhaa ei ollut Worttia, niin pelattiin varmaan jotenkin Super Mario Nintendolla. En tiiä. Meillä on toi Mario Kart 5, semmonen Mario, Super Mario peli, niin meillä on se autopeli justiinsa. Joo, mä arvasin, että jollakin on Pleikkari 4, joo. Sulla on kone ja sullakin on kone. Okei. Tietokoneella kun te yleensä pelaatte? Mitä peliä te pelaatte tietokoneella? Mä oon ainakin pelannut. Meillä on toi Farming Simulator 15. Mä en vanhalla koneella, niin ollaan pelattu sitä. Niin. Se on käynyt vähän huollossakin, se on käynyt se kone. Sitten sen jälkeen me ei ole niin pelattu sitä ollenkaan. Mutta meillä on nyt Xboxilla toi
Varmin Simulaattori 17, se koko versio oikein. Siellä on ne kaikki moditkin oikein ihan ilmatteeksi. Mitä pelejä pelaat Xboxilla? No, kaiken näköistä, varmaan autopelejä tai niin. Mitäs pelejä mä oon oikein pelaan? Mä en oo niin pitkiä aikoja mä oon niin pelannut Xboxilla. 7 katsojaa mukaan on, Veeti sanoi. Okei. No silloin, nyt on mukavasti porukka. Kiitos Veeti, kun ilmoitit. Ja meillä on toi yksi Kinect-pelikin meillä on Xboxilla, niin sitäkin mä oon joskus pelannut. En ole niin pitkään aikaan pelannut sitä, mutta... Ja Xboxilla meillä on semmonen... Kun mä oon 16, niin nyt tällä hetkellä, niin meillä on nyt se... ...16-vuotiaille ne... tarkka ampuja. Tai siis semmonen sniper, eli te kolmonen ja nelonen. Mitä pelejä pelaat eniten? Mitä kuuluu? No ihan hyvää kuuluu. Sanoinkin tuossa alussa. Mitä pelejä mä pelasin eniten? Puhelimella on kyllä mä oon pelaillut kaikista eniten. Niin. Kaikkia näitä sotapelejä mä oon pelannut puhelimella. K16 pelejä mä oon pelannut kännykällä. Mä oon tehnyt niistä pelivideon. Voitte käydä kattoo sitten tämän lähetyksen jälkeen. Puhelimella mä oon pelannut kaikista eniten. Sataako siellä? No sattaahan täällä vähän sen kyllä. Saattaa täällä vähäsen vettä. Vähäsen pirskotteli kyllä, kun mä tulin. Ei yhtä kaatamalla kuin eilen, mutta... Kyllä on aika kakkapeli kyllä tää. Kakka keli täällä. Mitä mä oikein puhun? Mä ihan luovu kieli soin. Kakkakeli vähän on, niin. Ok. Joo. Nyt on 30 minuuttia mennyt. Tai puoli tuntia on mennyt. Joo, se joku tulee auto.
Kattooko siellä joku, vaikka Antti Kolevi tai joku tuttava? Ihan niinku suorana kattoos tämä. Pa kommentti, jos katsoo. Tai katot Antti Kolevi, niin pa kommentti minulle, että joo katson, tai vaikka terve. Emeli kysyy, mikä puhelin sulla on? Minulla on tämä Samsung Galaxy J3 2017 vuosimalli. Eli 2 vuotta vanha puhelin. No, mä sain tän viime joulukuussa, ei tän niin vanha puhelin ole, mutta... Mikä on sun lempiherkku? No, sipseistä mä oon joskus... Sipseistä mä niinku tykkään, varsinkin on, no, on dipattavaa, niin, tai sit dippiä on, niin sipseistä mä tykkään. Se on mun lempiherkku. Te mutkutatte aina samaa, teet toinen kouro. No, no, mä en tiedä toista versioa kyllä, mutta... Kyllä mä ehkä jo... No, en minä tiedä, mitä mä tekisin, mutta... Ei ainakaan samaa hokemaa koko ajan. Nyt mä tein ainakin live-lähetystä ainakin. Kahdeksan katsojaa. Voi että, nyt on suosittu lähetys. Mikä on tämä ISD? Joo, ja kyllä tämä alkuperäinen kouluro, kyllä se sai yli 1000 näyttökertaa, ellei te ole huomannut. Ellei jonnet ole huomannut, niin se saa nyt 1000 näyttökertaa, ihan niin kuin ennätyksenä oikein. Ihan ennätyksenä sai. Mikään muu minun videoista. Niin muut videot on jotakin 500 tai 600. Tai en minä tiedä, mutta... Kourokko on saanut kaikista eniten näyttökertoja. Se on mennyt aika kaupaksi. Ihan mukavasti. Ja kiitos teille myös. Teille niille tykkääjille ja kommenttikavereille ja niin. En minä ole Jonne. En ole Jonne. Juu. Aivan. Mites teillä on lähtenyt päivä käyntiin? Kertokaa vaan. Onko teillä mopokorttia ollenkaan? Te eilen kysytte minulta, nyt mä kysyn teiltä. Antaa tulla vaan viestejä, tai siis chattailu. Luka ei saa kiusua.
Tai kiusaa, niin. Hyvä niin. Harrilla on, okei. Onko muilla korttia? Tai mopoa ylipäätään? Aika moni kyllä täällä ajaa traktoreillakin. Moni nuoriso kyllä. Koulun pihoilla useimmiten on kyllä liikkunut tosi paljon traktoreita. Onko siellä joku katsomassa joku traktorikunnilla tätä lähetystä? Joo, kyllä mä Veeti sua ymmärrän. Sä oot vielä niin pieni, että ei sulla voi olla vielä korttia. Antti Kalevin ikäinen niin ei oikein saa vielä korttia. Eikä varmaan mopoakaan. Mulla on mopo. Ja mullakin on. Okei. Okei. Mitä olette mieltä? Tulisiko nyt, oletteko te nyt sitä mieltä, että nyt pitäisi tulla aurinkoonkin? Mua on niin, vähän, ehkä vähän tympäseekin, kun ei ole niin aurinkoakaan ollenkaan. Oletteko tekin samaa mieltä? Juu ja joo. Näytä koulu. No. Täällä ainakin näkyy vähän se ainakin. Vähän se ainakin näkyy. Sattaa vettä, niin mä en oikein vittu tuon vesisatteen lähelle kyllä mennä. Tää on mun puhelin kaikesta, niin vettä. Aika vesiherkkä puhelin. Harri toivoisi, että tulisi ukkonen. Miksi sä haluttiin, että tulisi ukkosta? En minä ainakaan haluaisi. Nimittäin minä en tykkää ukkosesta. Hei, en usko, että tällä ilmalla ei tulisi niin ukkosta, kun ei ole niin aurinkoakaan. Nyt on vaan koko ajan pilvistä ja sattaa tosi paljon vettä. Miksi sä haluat, että tulisi ukkona? Kirjoita, Harri. Hyvä, että Veetikin on mun kanssa samaa mieltä. Ei hänkään halua, että tulisi ukkonen. Sinun mielestä se on kiva, että lähtee sähköt. Ei sekään mukavaa. Eikö niin, Veeti? Onko Veeti kanssa samaa mieltä, että ei ole, se ei ole kivaa, kun lähtee sähköt? Ei pysty lataamaan puhelin takaa, jos akku vaikka loppuisi kesken muuta. On mulla ihan 61%, mutta loppuisi virta kesken kaiken, niin se on mukavaa, kun sähköt lähtee. Joo. Juu. Okei.
Aika äkkiä menee tää aika. Vielä vaikka 20 minuuttia vielä, niin sitten olisi kyllä aika lailla lähetys. 20 minuuttia vielä tätä lähetystä, niin sitten mä laitan lähetyksen poikki. Sitten ollaan kyllä aika lailla juteltu ja muultakin meinaa melkein loppua ajat. Tai siis nämä jutut. Tiedän mitä teiltä kysyisin. Onko teillä ideoita mitä mä kysyisin teiltä? Tai mitä? Niin. Oi. Mitä teet yleensä kotona? No läplään puhelinta. Eikö meekki? Ai, että sähköt poikki. Vai? Mitä sä ajattelit, Peeti? Ehkä seuraava lähetys tulee siinä, että arvostelisin noin Visamäkisen leffat, niin mä ottaisin niistä ja sitten vaikka Turhapurosta tai Spede-leffoista. Niin. Kyllä mä kai ymmärrän, että Visamäkin ei ole kenellekään mikään tuttu, mutta ei se ole mikään hirveä menestyskään ole, mutta ei sen elokuvatkaan ole niin menestynyt niin hyvin, mutta teatterissa, mutta milloin uusi video? Ehkä huomenna. Vaikka on iltasella, etten minä tiedä. Huomenna illalla mennään tonne Kuturantaa takaisin. Kaustisen kautta mennään. Käydään syömässä Kappelin grillillä ja sitten mennään ajamaan karttinkia. Lähin karttingrata on tuolla Kaustisella. Niin Alahärmässä kyllä olisi myös, mutta siellä on se powerpack niin lähellä, että siellä on niin vaarallista olla. Isi on käynyt siellä kerran siellä Alahärmän siinä karttiradalla, siellä missä on se powerpack, siellä heti ihan vies. Nimittäin niin, ootteko kuulleet siitä powerparkin enter prise vai miten price äänetetään, niin ootteko te kuulleet siitä pyörivästä, kun se pyörii oikein noin, niin se on tullut uusi laite oikein. Kyllä niin tekisi mieli mennä ensi kesänä sinne, vähän kokeilemaan. Ei ole siitä kehitetty vielä tekemään videoitakaan ollenkaan, kun se on niin uusi laite. Ei sillä varmaan kukka on vielä niin tupettia ja niin käynyt varmaan heti, kun se on tehty, mutta tai avattu tai jotakin. Ootteko kuulleet siitä Enterprise-laitteesta? Siitä ihan uudesta Powerparkin laitteesta. Aivan uudesta. Se ei, me käytiin kyllä viime kesänä niin tossa kesäkuussa, tai niinku ihan kesäloman alussa käytiin tuolla Powerparkissa, niin silloin ei ollut sitä vielä, niin miksi se nyt vasta tuli? Kyllä vähän rupesi säälittää, että voi. Nyt on vähemmän katsojaa. Paljonko nyt on katsojia? Kerroppa se Veeti. Onko nyt 5 katsojaa vai 4 vai mikä? 4! 4 katsojaa! Siis hä? No, kyllä se ehkä riittää. Voi, että onneksi tää lähetyskään niin kauaa kestä, niin
Joo. Kello on 1:30 päivällä. Aika menee nopsu. Aatte, kohta se on jo torstai. Onko sä Taavi kattomassa tätä? Vaikka sä lähit tänään pois, niin Kuturannasta. Ei varmaan, en uskos. Kun on 4 katsoja, en uskos. Ah, nyt kun on 5 katsoja. Kysymyksiä. Mitä kysymyksiä? Mitä kysymyksiä sä, Harri, haluat? Nyt on 47 minuuttia mennyt. Kyllä aika menee nopsa. 5 katsoja ja 47 minuuttia mennyt. Huhhuijaa. Mukavaa niin köllähtää istua ja tehdä chat-lähetystä. Sä oot käynyt jo siellä Enterpriseissa varmaan. Joo. No, kysytään vaikka, että mistä Powerparkin laitteesta eniten tykkäätte? Jos te olette sattumalta käyneet Powerparkissa, niin mistä laitteesta te tykkäätte? Kertokaa vaan chattäämällä. Mä ainakin tykkään tosta puisesta vuosiradasta ja Twisteristä ja Junkeri on aika hurja. Siitä tulee, te tiedätte, kattokaa, kun tulee tämmönen munasuoja tulevaa tolle. Ei mitään panssareita, ei siis mitään. Heti tulee ihan, voi että nyt kuolla. Ei kuolla. Te ootte heti sillä, kun se pysähtyy. Sitten kun se lähtee tolleen hiljaa ja sitten se kääntyy noin ja sitten se hiljaa lähtee noin. Tai siis nopeaa menee sinne ylös ja välillä ollaan pää alaspäin hetken aikaa. Joo. En ehkä mene sinne laitteeseen enää. Oletteko te joskus käyneet Junkerissa? Se on aika hurja. Sä tykkäät Harri Possujunasta. Lukeks tykkää Junkerista. No niin, Lukeks on kova jätkä. Peukuttakaa Lukeksia, se on käynyt Junkerissa. Se on kova jätkä. Et yks Dudesoni varmaan toi Lukeks. Jukka jäi, Hildeni Jukka, se on jäänyt kokonaan pois. Nyt on vaan enää toi HP ja Jarppi ja mikä se, Jarno. Nyt on vaan 3 Dudesonia. Sinä tulisit Jukan tilalle Lukeksi. Miltä kuulostas olla Dudesoni Lukeksi? Joo, vastas. Kiva olla Dudesoni varmaan. Neljäs Dudesoni. Lukeks. Neljäs Dudesoni. Lukeks. Kivaa tehdä jotakin semmosia mukavia, tai siis aika lailla hurjia semmosia temppejä, mitä ei ole eläessä edes koittanut. Mä en haluaisi olla millään lailla Dudesoni. En niinku millään. Dudesonit oikeasti, ne on ammatti-ihmisiä. Ne tietää aina oikeastikin, että sattuu jotakin. Ne tietää aina varmasti, mitä tehdä. Ja
niillä on YouTube-videotakin, mä en ole itse niin kattonut, mä huomaan, että niillä on käynyt jotakin tosi, jotakin pahoja vammoja ehkä on tullut tai jotakin semmosia. Jarpilta on mennyt peukalo, tai siis siitä on leikattu, varmaan se peukalo on leikattu irti, niin ellei kuka, moni kyllä tietää, että silloin on lähtenyt peukalo irti, yksi peukalo on lähtenyt irti Jarpilta. Mä en tiedä, onko siellä nyt kaksi peukaloa vai yksi. Hei, chattailkää, onko Jarpilla nyt kaksi peukaloa vai yksi peukalo edelleen? Chattailkääpä. Mua vähän kiinnostaa. Mä en ole niin seurannut Tuutsoneita niin pitkään aikaa. En ole niin hoksannut seurata ollenkaan YouTubessa Jarppia enkä mitään. Niin kuin. Onko Jarpilla kaksi peukaloa? Yksi peukalo. Yksi peukalo, kiitos lukeeksi. Ihan hyvältä tuntuu olla Dudson. Kiitos lukeeksi. Harri kysyy, mikä on sinun hurjin juttu? Hurjin juttu. Joo, hurjin juttu. Piispalassa. Koulusta mentiin tonne Piispalaan. Mä niinku menin sinne tonne. Meillä oli yksi tuttu liikunnan, tai siis en minä tiedä, oliko se silloin, mutta joo, oli joo. Yksi tuttu semmoinen liikunnanopettaja, en sanonut nimeä näin lähetyksessä, en muutenkaan. Mä menin sinne hyppylaudalle, menin sinne pienempään. Te tiedätte, kun se pomppii se, niin en mennyt sinne isompaan. Mä menin sinne, niin mulla oli käsivarsi tälleen. Sitten minä hyppäsin siitä, niin tämä osui siihen, tämä niin osui siihen, haulis osui siihen, rääpäs aika lailla mukavasti ton nahan auki ja sitten pantiin vähän voidetta ja varmaan jonkinlainen kääre varmaan pantiin sinne. Oltiin ihan paniikissa, oltiin silloin. Onneksi ei mitään vakavampaa sattunut. Meni vaan yksi nahka, meni vaan auki tosta noin vaan. Joo. Joo, oon käynyt vapaapudotuksessa kerran. Vain kerran olen käynyt, joo. Veetikin on käynyt Junkkerissa. Viides Dudsoni. Veeti. Joo. Mulla on aika hienosti lähtenyt päiväkäyntiin. Mä oon niin tyytyväinen. Vaikka eilen vähän harmitti, kun kaveri jäi sinne Lestijärvelle. Niin. Joka sattumalta näkyy siinä mun siinä livellä, missä me oltiin vielä siellä. Niin. Se jäi sinne Lestijärvelle ihan yksin. Niin. Onneksi se soitti mulle eilen illalla, kun sillä oli joku ongelma yhden pelin kanssa. Niin en oikein saatu sitä toimimaan, että oliko se nyt pleikkarissa vika vai... Niin. Onneksi mä menen sinne takas huomenna, niin mun pitää vaikka perjantaina katsoa viimeistään, että mikä siinä on homman nimi. Auto vaan meni, älkää ihmetelkö. Kolme katsoja, ihanko oikeesti?
Harrin hurjin juttu oli se, että se ajoi mopolla ojas 70 vauhissa. Eli siis tarkoittaako se ihan sitä, että sä niinku ajot sillä mopolla 70 niinku nopeudella ja sitten ajot ojaa? Mikäli mä oikein ymmärsin. Joo. Joo. Eli siis 3 katsojaa on täällä. Joo, minä huomasin sinunkin vastauksia. Älä säikähä. Molempia, sekä Veetin että Harri. Molemmat vastata joo ja joo. 3 katsojaa. Koko ajan vähenee katsojat. Kohta on tunti mennyt. Ehkä vähän aikaa vielä jutellaan, rupatellaan tässä ja sitten lopetellaan. Ehkä huomenna tulee uusi. Tai minä tiedä milloin, mutta ainakin huomenna ehkä tulisi. En minä tiedä, miten meillä on aikataulu. Meillä on aika tiukka aikataulu huomenna, kun me mennään aamusta tuonne Kaustiselle ja sitten mennään sinne ja Karttenkin radalle ja sitten siitä kautta S-kauppaa ja sitten mennään Toholammen kautta Kuturantaan Lestijärvelle. Mä ajattelin, että eikö mä välttämättä nauhoittaa yhtäkään lähetystä. En varmaan kovin pitkään varmaan pysty, mutta, tai minä tiedän, mutta... Nyt on 4 katsojaa. Kiitos, Veeti. Kiitoksia kovasti, Veeti. 4 katsojaa, aivan mahtava juttu. Vaihan asentoa. Istun tällaisessa kovassa. Ai että. Veeti kommentoi, oot paras YouTubettaja. Oi kiitos, kiitos. Se on aina kivaa, kun mua kehutaan. Oot paras YouTubettaja, sinne samaa myös. Kiitoksia Harri ja Veeti, että kehutte minua. Ootteko te molemmat tilanneet kanaa? Tai siis, no, ootko sä Harri tilannut mun kanaa? Tai kyllä moni muukin on kyllä varmaan tilanne varmaan mukana, mutta katsotte lähetyksiäni. Joo, oot tilannut. Joo, hyvä. Kiitos, Harri. Joo. Muistan aina, kuka on tilannut mitäkin. Joo, oo. No nyt on 1 tunti mennyt. Ja nyt vähän toisaalle helpottaa. Ehkä pikkasen, ihan moni, tai siis ihan muutama pisara. Silloin kun mä aloin tätä tekemään tätä lähetystä, silloin vähän alkoi oikein niin kuin 2 pisaraakin alkoi tulemaan. Nyt tulee vähän niin kuin muutama pisara vaan tulee. No, kattokaa vaikka. Eikö ookin vähän paremman näköistä?
Joo, ja ilmoitukset on aina tosi kiva laittaa päälle. Varsinkin kun laittaa kaikki ilmoitukset aina päälle, niin sitten pystyt, Harri, sitten katsomaan aina mun live-lähetyksiä aina niin kuin ihan suoranakin kerkeet. Tarvi katua, että hupsis. Onko siellä iskää katsomassa? Kommentoi iskä, jos sä katsot. Mä ehkä uskon, että se kattoo. Joskus ihan piruttaa vaikka kattoon. Mun on laittaa viesti WhatsAppiin, että nyt alkaa kohta alun lähetys. Sullakin on veet ilmoitukset päällä. Ja Veetikin on tilannut. Hyvä. Kiitoksia tilaajille ja vanittajillekin. Sekä katsotte tätä ja tilaatte kanavaa ja paatte aina sen kellon päälle, että tulee ne ilmoitukset. Vaikka kun tulee uusi live-lähetys, suora lähetys. Pitäisikö kohta lopettaa tämän lähetys? Mä en enää niin kovin kauan jaksa tässä odottaa teidän kommentteja. Aika kauan kyllä ollaan ollut tässä näin. Mitä ootte itse mieltä? Pitäisikö lopettaa? Kuunnelkaa Allu. Kiitos Veeti. Kyllä Veeti on aika kohtelias kyllä, kun se aina niin kuin, me ymmärretään toisiamme tosi hyvin. Minä ja Veeti. Se on aika mahtava asia. Kuunnelkaa Allua. Mitä ootte mieltä, lopetetaanko tämä live-lähetys? Virtaa riittäisi vähän muuhunkin kuin chattaa, tai niin kuin live-lähetykseen. Olisi aika kiva. No 10 minuuttia ja sitten pois. Joo, 10 minuuttia. Eli siis tunti 14 siihen asti, tai tunti 15, niin siitä. Sitten lopetetaan, ihan oikeesti. Onko teillä jotakin kysymyksiä, mitä te olette kysyä minulta? Minulla ei ainakaan mitään kysymyksiä enää. Mitä te haluatte? Ihan mitä vaan. Kyllä minä vastaan. Ei mitään GF-juttuja. Niihin minä en vastaa. Ne on yksityisasioita. Kuinka monta vuotta oot? 16 vuotta. Mä oon syntynyt 2003 Perhossa.
Aatelkaa, 2 vuoden päästä mä oon aikuinen mies. Aatelkaa, miten ihan asia. Tarvii olla enää semmonen niinku... Tarvii aina kuunnella äidiä ja isääni. Saa välillä huolehtia itse itsestä. Mä oon syntynyt tasan 2000. Oikeesti. Kerropas minkä ikäinen sä oot. Veetiltä kyselen vaan tässä näin, mikä ikäinen sä oot nyt. Just tällä hetkellä. Joo, ei se haittaa veet. Millä veeti vuonna sä oot muuten syntynyt ja miten, mikä ikäinen sä oot? Nyt mä niinku kyselen vaan Veetiltä, että... Onko sä Ritvaa katsomassa ollenkaan? Äitiä ollenkaan. Ritua katto. Tai Iske. Tai Antti Kalevi. Kukaan tahansa meistä perheistä on jäsenistä kattomassa. Kannattaa kyllä katsoa. Tää ei muuten hirveän kauan kyllä kestä enää. Niin kannattaa tosi äkkiä kyllä katsoa. Mä just... Tää siis niinku... Pian laita streamin poikki. Enää 6 minuuttia jäljellä. Ehkä tätä lähetystä. Olen syntynyt 2010. Olen 9-vuotias. Sama tiku Antti Kalevi, joo. Olipas hölmö kysymys kyllä, kun mä kyselin. Joo, ihan samat laulut on kyllä Antti Kalevilla. Sun koulukaverilla. Että se on syntynyt 2010 ja sekin on 9-vuotias. Joo. Joo. Olipas hassu kysymys minulta. Joo, älkää välittäkö. Tunti 10. Aika pitkä lähetys on kyllä tästäkin tullut. Paljon pitempi mitä luulinkaan. Ei se haittaa. Pääset akkua riittää. No. Saa varmaan laitoit varmaan sen takia tuon SVT, että kun sä kirjoitetaan Jounat. Moro Jounat, niin. Joo. Joo, ei se haittaa. En mä nyt ketään mieltä pahoita, vaan. Joo.
tää muita kysymyksiä teillä on. Kysykää vaan ihan mitä tahansa. Muuta kuin, että minkä ikäinen minä olen. Jos te kysyt, missä mä asun, tietenkin perhossa. Tuleeko huomenna striimi? Ehkä tulee. Illalla varmaan. 2 katsojaa enää. Ilmoitti Veeti. No niin, moi äiti. Mitä kuuluu? Nyt on äiti katsomassa. Miltä tuntuu, kun sä lähet minut liveen? Veeti vastasi joo. Onpas hienoa, kun on... Hei, äiti, kattooko iskä siellä? Jos ei katso, niin käske sitä katsomaan. Tää ei kyllä kestä niin hirveän pitkään, kyllä. Tai siis... Tää jonkin verran kyllä kestää vielä. Käske sitä katsomaan, jos ei katso. Kattoo isiikin. Ei se ainakaan kommentoinut yhtään mitään, tai chattäily yhtään mitään. Mikä on teidän elämän tarkoitus? Äitikin voi vastata. Mikä on teidän lempijuttu teidän elämässä? Ootko koululla? Joo, mä oon täällä... Puukoulun täällä. Mä oon täällä sateen suojana. Pikkusen pirskatteli vettä, kun mä tulin tänne. Nyt ei enää niin pirskottele. Nyt se on rauhoittunut toi sade. Joo, nyt ei sada ollenkaan. Vettä. No niin, ja isi kommentoi. Moro Aleksi. Sinne sama. Moro Antti. Milloin lopetat, Veeti kysyy. No en nyt vielä, kun justiin mun äiti ja iskäkin alkoi kattoo. Mä nyt justiin lopetan. Älä nyt hättäile. Mistä urheilulajista te tykkäätte? Urheiletteko te koskaan? Mä ainakin tykkään pyörää tosi paljon kylillä ja olla älypuhelin korossa. Nyt mun nykyinen asia, että mä teen aina live-lähetyksiä. Joskus päivässä. Ehkä huomenna tulee sitten. Tai en minä tiedä.
Joonas, Perhon paras YouTubettaja. Kiitos, Joonas. Sun lempi ajatus on, että SM-liiga jengi, okei. Eli siis suomalainen jääkiekko. Kärpät, Tappara, Ilves. Jokerit. Mitä ikinä onkaan. Porin ässät ja KK ja muutama en tiedä hirveästi. Nyt se on 2 kelloa. Aika käy nopsa laikalla. Ritva pisti, että hyötyliikunta. Hyvä. Kiitos. Mikä? Joonas, Saipa on paras. Okei. Okay. Kuka on Saipa? Kuka on Saipa? Minä en kyllä tiedä semmoista nimeä ollutkaan. Saipa. Kuinkas paljon katsoja siellä nyt on? Siis tarkoitatko tää Saimaan pallo? Joo, Saimaan pallo varmaankin jo. Mä ajattelin sitten mikä ihmeen Saipa. 5 katsojaa, Veeti kommentoi. Juu, 5 katsojaa. Aika mukavasti jo. Äsken oli 3 ja sitten 4 ja sitten on taas 5. Okei. Joo. Eli siis koulun pihalla mä oon täällä sateen suojana. Mulla on tässä kypäräkin vieressä. On vähän märkä, kun se on vähän kastunut, mutta tämmönen hukkee takala Aleksi. Kato, se tälleen vähän hassusti. Iskela alakat. Vähän niinku lukkee tossa, kun kamera on jotenkin silleen. Tää chat-kamera, että mä en tiedä miten se tolleen niinku alakat iskela. Ritva pisti, urheiluseura Saipa. Nytkö on 5 katsojaa? Kiitos Veet, että kehot mun kypärää. Joo. Minkäs välinen Veeti sun kypärä muuten on? Minkäs välinen kypärä sulla on? Kyllä mä uskon, että sä käytät kypärää tosi paljon. Kun sä ajat polkupyörällä. Senä laitetta sininen. Ja nyt on 6 katsojaa. Kyllä tää on niin suosittu lähetys. Koko ajan vaan niinku paranee ja paranee. Ja vaikka vähän laskeekin, mutta koko ajan vaan paranee. Heti näin alussa, kun jotenkin 2 minuutin tai 3 minuutin verran, niin ei tullut yhtään niinku
yhtäkään chattäjiä ollenkaan. Niin. Minkäs merkkinen pyörä teillä muuten? Minkä värinen? Mulla on ainakin nykyään toi Onnin toi vihreä, mutta siitä lähti ketjut, kun mä menin tonne kerran, kun tästä muutamia viikkoja sitten, kun mä menin niin ajelemaan, niin siitä Kaisa, niin mulla meillä on semmonen Kaisa, niin tommonen pikkumetsä, niin siitä se meni, räksätti ketjut, niin joutui taluttamaan takaisin. Niin. Mulla on nykyään toi punainen tuolla lainassa. Onko kaikki katsojat perholaisia? No mistä minä sen tietäisin? Mistä sä luulet, äiti? Sä laitat, että luulisin. Onko Arttukin siellä katsomassa? Kun sääkin äiti katot siellä ja isikin varmaan kattoo. Tiedän. Joo, että ketjut varmaan meni kuin siinä poikki. Niin. Onko siellä muuten Arttua näkemässä kans vai mitä se tekee siellä nyt? Ei oo CR on läppärillä Facebookissa, okei. Okay. Antaa olla rauhassa naamakirjalla. En tarkoita Veetin veljeä, vaan mun oma veljeä. Joonas käsitti vähän väärin. En mä tarkoitanut tuon Veetin veljeä, en ollenkaan. Veeti laitto, Joonas, ootko mun isoveli? Jaha. Täällä on jotakin muita keskustelujakin. Kohta on 1,5 tuntia. Joo. Mitäs iskälle kuuluu? Onko hyvä lähetys?
Oho. On iskän miestä, okei. Juu. Joo, onko se kumma, kun ei tuu mitään, pitäis kertoa. No kerro vitsi. Hyvä äiti. No mitä mä nyt keksisin? Niin. No kerrotaan se sama vanha vitsi. Mitä puuhas petestä tuli, kun hän jäi eläkkeelle? No hänestä tuli vaan pelkkä peti. No ainakin se oli yksi vitsi ainakin. Tietääkö muuten mummukin, että mä teen live-lähetystä? Veeti kysyy, teetkö tänään vielä uuden striimin? No en tiiä. En oo niin varma vielä. Joo.
Onko teillä jotakin kysymyksiä vielä vai? Hyvä lähetys, mä menen nyt jo. Hei hei. Joo, kiva kun kattoit. Joo. Tässä kohta alkaa sammuttaa striimi. Nyt tässä alkaa olla aika lailla juttuja. Mitä tekin olette mieltä? Pitäisikö sammuttaa jo? Nyt on varmaan mennyt jo melkein puoli tuntia. Varmaan. Sanottiin, että 10 minuuttia. Tai on jo. Melkein. En mä oikeesti enää jaksa striimata. Millä luokalla meet? No mä meen nyt 9:lle. 9-luokalle. Joo, vastasi Veeti. No en mä oikein niinku tiedä, että teenkö minä uutta striimiä tänään, mutta no illalla voisin mä jo tehdä uuden striimin vielä. Hyvä Veeti. Voin minä tehdä uuden striimin illalla vielä. Hyvää huomio Veeti. Voin minä tehdä uuden striimin illalla vielä. En varmaan kumminkaan näin yhtä pitkään mitä nyt, mutta ehkä varmaan tunnin mittaisen striimin. Nyt tuli yli 1,5 tunnin striimi nyt tällä kertaa. Vaikka joskus 9, ai siis näitä lähetyksiä vai? Niin. No, en mä nyt yhdessä päivässä mitään 9. Mä nyt niin paljon kyllä päivässä tein niin paljon. Päivässä tein mitään 9. Ehkä 2 kyllä riittää kyllä. Päivällä ja päivälähetys ja iltalähetys. No niin, yhtä kyytiä tein.
pitäisikö alkaa lopettamaan. Illalla sitten mä vaikka teen uuden lähetyksen ihan puhtaalta pöydältä, niin joo, en mä jaksa enää striimata. Moikka kaikille seuraajille ja vaikka illalla joskus, niin ehkä nähdään. Hei.